solo amo que doña nu. Ok, yo tengo que hacerme dar. Om de verdad hacerme dar sí. Order kes nämä hartaussiklen närsamma seurtes. Faktis henvais. Okei, jos se kerran meillä glasoottis myös sousse jyjät mei maaternu. Okei, jos peapaa tiedä kalla sukset ja on. Se souffers namara mei lohemara se kesäädu ja erätti sen terve. Kesavalla soottis ne operadu jos se sen saamrekitses naamara.